No moi. Täällä jälleen Octodadin parissa. Me ollaan ilmeisesti akvaariossa. Täällä pulikoidaan. Oi, tuolla oli hieno naamio jollain. Tai puku. Pystytäänkö me vähän niinku menemään muuallekin kenties? Pitääkö tässä vaan vetää tosissaan ympyrää? No niin. Mitäs nyt tapahtuu? Ei, hai, seuraa meitä. Tää ei nyt oo hyvä juttu. Paetaan. Ei. Putkesta. Ei, nyt me ollaan tää meduusojen keskellä. Äkkiä karkuun. Voi ei. Se on joku isompi kala vielä hain perässä. Sais syödä tuo hain. Noni. Nyt me ollaan jossain muualla. Missä me nyt ollaan? En tiedä. Löytyisikö jostain joku reikä? Apua. Ei, älä jää jumiin siihen. Mennään eteenpäin. Noin. Hajotetaan vähän ristikkoa. Vauhtia nyt. Ei. Eteenpäin. Ihme putkia, miksi tää tämmösiä on? Kuolenkohan mä, jos mä jään tuohon niinku väliin? Varmaan. Taas näitä. Tää ui kyllä hassusti. Ai. No. Vetää vähän voimaa tässä ja nyt läpi. Ja nyt läpi ja nyt läpi. Yes. Okei. Täällä on vähän koloja. Ei. Se hai tulee taas. Apua. Mihin me oikein pitää mennä? Vedetään ympyrää. Toi on aika vihaisen näköinen toi Octodad nyt. Miksi on ton näköinen? No tietysti se on vihainen siihen kokille, mutta... Ei, me ollaan taas täällä. Mitäs me nyt tehdään? Ilmeisesti vaan pulikoidaan ees taas. Oh. Täällä mä olen, rakas. Voi vitsi. Hei, lapsi rakas. Näytänkö tutulta? Moi. Oh. Eikö se kokki? Voi ei. Älä kerro sille. Se on se ilkeä kokki, hei. Ei me mitään kavereita olla. Moi ei. Hirveä toi se hattu. Stacy. No niin, nyt mennään. Mennä sinne kahvilaan. Me pitäis saada vaan vaatteet jostain. Okei. Putki on ihan ok. Mä veikkaan, että mun pitää laittaa tuo panda-juttu päälle, mikä tuolla on, tai mikä tää on. Noi. Päästäkö irti siitä? Irti siitä jutusta. Kiitos. Siinä olisi mun vaate, jos mä saisin sen jotenkin otettua vaan. En mä kai saa sitä. Hö. Mennääs tuonne. Ei kun tuonne päin. Hei, tuolla on tuommoinen pukuhuonesysteemi varmaan. Katsotaan, löytyykö sieltä vaatteita meille. Et saa nähdä minua. Käännä se lamppu muualle. Hetkinen, onko täällä... Ei, tuolla on se ovi.
someone is watching me. Älä katso tänne. Piiloon. Hei, voinko mä ottaa paidan? Voin. Voinko mä laittaa sen päälle? Ilmeisesti en. Äkkiä. En ole. Okei, mihinkäs nyt? Tuolla on nuo biologit. Mitä ihmeen kautta me päästään niiden ohitse? Jos on painan täällä noita nappeja, niin tapahtuisiko siitä jotain? Okei, ei tapahtunut mitään järkevää. Jos mä menen tonne juttuun, tai työnnän tuota juttua edelläni. Hei, ei taputella niitä tankkeja. Miten ihmeessä mä pääsen tästä? Älkää nähkö mua. Ei. Mä tuun niin kuolemaan. Ette te näe mua. Ei. Ei! Nyh! Miten mä pääsen tuosta? Hei, jos mä menen tonne... Voinko mä mennä tänne alle? Joo. Nyt on hyvä taktiikka. Älkää välittäkö tästä ryömivästä laatikosta. Hei, mun pitää päästä tuonne. Juu, ei Medusa siihen varmaan pystyisi, tai mikä se on, mutta minä pystyn. Vähän nyt ongelmia. Ei. Pitäis nyt päästä tuonne. Hei, loistavaa. Ei kukaan nähdy sen liikkuva. Mä en näe mitään. Tuonne varmaan. Kokeillaas. Ne ilmastointiputket on aina hyvä pakoreitti. No niin, nyt meitä viedään. Ei kukaan kuullu mitään. Joo, Joe siellä vaan riehuu. Okei. Pitää tehdä hälytys. Mä oon taas jumissa. Noin. Okei, eli mä en voi ihan noin vaan. Mun pitää jotain oikeasti polttaa täällä. Laitetaan juttuja päälle. Laitetaan grilli tuohon. Au! Käsi palaa! Okei, no palava mustekala siis riittää. Ei! Älkää tulko tänne! Ei! Äkkiä karkuun! Ei! Jalka! Jalka! Ei! Mikä täällä vielä kärryää, niin on se grilli. Huh! Oi vitsi. Hei, ovi. Ovi auki. No, vaikka näin. Missä se ovi on? Tuolla. Päädyin siis miesten vessaan tällä kertaa. Mä tulin naisten vessaan. Tai menin vain naisten vessaan ja päädyin miesten vessaan. Ihan hyvä. Pois. Tuonne päin. Toivottavasti kahvila on täällä päin. Ei mitään hajua. Okei. Tuolla. Miten me tuonne päästään?
Selvä. Oi, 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 oi. Ei tuosta. Mitä kautta? Mehän pitää... Okei. Nyt mä näin sen reitin. Tästä tikkaita ylös. Wow. Jalka siitä oikean kohtaan. Ette näe mua. Ette varmana näe mua. Ei. Ei. No. Hyi. Kokeillaan uusiksi. Otetaan tästä heti kunnon harppaus. Hei! Ette laske sitä. Miksi tää toinen askel on niin vaikea? Ei, taas ne jää. Jos mä vaan juoksin tästä eteenpäin. En mä pysty. Mun pitää jotenkin saada kiivettyä nuo, mutta miten mä sen teen? Koska mun pitää päästä tonne päälle ja sitten tuota lasia pitkin ja... Ei, nyt ne tiputti se jo välittömästi. Anteeksi. Nyyh. Kokeillaas. Kokeillaan. Ihan vain hiivin tässä. Älkää välittäkö minusta. Ei laiteta jalkaa tuolta kautta läpi vaan. Tästä näin kiivetään ihan rauhassa. Jalka sinne oikealle portaalle. No niin. Ylöspäin siis olisi tarkoitus mennä. Hyvä mustekala. Ja toinen jalka. Apua. No niin. Ja ylöspäin. Loistavaa. Ei varmasti tapahdu mitään sille valtavalle lasilevylle. Noin. Miten ihmeessä mä tuun onnistumaan? Nuo tekee jotain. Odottaa hetki. No? Tekeekö ne jotain? Wait. What is it now? My garden eel's untied. Ei, joku näkee mut. Jos mä hyppään tuonne koriin. I wish the Amazon arcade was more educational. Oi oi. Oi oi. Ei ei. Ette näe minua. Päälle. Ja päälle. Huh. Ja tietysti se meni väärinpäin päälle, ettei nähdä mitään ees täältä. Hei. Olen ihan normaali mustekala. Eiku siis hai tässä vain. Vasarahai, mikä lienee. Älkää välittäkö minusta. Hypätään tuonne. Yritetään siis hypätä sinne. Jalka sisään. Enkö mä mahdu tämän mun pukuni kanssa sinne muka? Pitäis mahtua. Kokeillaan, saahanko me puku pois. Saha Y pois. Heitetään kirjaimia pois. Mä tiedän miksi, mutta heitetään kuitenkin. Mä haluan ottaa noi kaikki pois. TR. Ota se. Ja nyt. Tuo jalka on hyvin sisällä, mutta mitä me saadaan tuo? No niin! Jes, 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 jes. Mene nyt.
No niin. Mitäs tapahtuu? Ei varmaan ollut mikään mustekala. Miksi sä sitonut tuo mun pikkupoikani? Peh. Varmana en oo mustekala. Not leaving until you understand. Kyllä me ymmärretään. No niin. Se on mustekala. Ai vitsi. Toi nainen sai jonkun hermoromahduksen kohta. Ai vitsi. Ei se mitään, mun perhe ymmärtää mua. Mutta jätetään tää jakso tähän ja jatketaan ensi kerralla. Jos te tykkäätte tästä sarjasta, niin painakaa ihmeessä sitä tykkään-nappia. Kiitos ja moi moi!